Pianossa mua kiehtoo se, että se on aika historiallinen soitin ja tässä parin sadan vuoden aikana se on muovautunut just tollaiseksi, kun se on nykyään. Ja se koneistohan on ihan tosi monimutkainen, että siinä on yhdessä koskettimessa kymmeniä osia, jotka kaikki liittyy saumattomasti toisiinsa. Meidän pianon virityksen opiskelupäivät koostuu yleensä kahdesta osasta, että meillä aamuisin aina ennen lounasta niin viritetään ja sitten iltapäivät tehdään säätö- ja huoltohommia. Aikoinaan tilasin pianovirityksen ja jäin sitten katsomaan, kun tämä pianovirittäjä viritti pianon. Ja hän samalla mulle sitten kertoi, että minkälaista se on ja se oli kauhean mielenkiintoista mun mielestä. Ja silloin hän kehotti mua, että meppäs vähän katsomaan tuota pianon virityksen linjaa. Ja siitä se lähti sitten se ajatus mun päässä kytemään. Pianon virittäjyys vaatii mun mielestä luovuutta. Aina tulee tilanteita eteen, mitä sä et voi tietää. Ja jokainen piano on erilainen ja jokainen asiakas on erilainen. Pianon viritys sopii hyvin monenlaisille tyypeille. Tärkeintä on, että on kärsivällisyyttä, on halua tehdä työ hyvin ja on jonkinlaista musiikillista korvaa. Alalla työskentely on oikein mielenkiintoista, monipuolista. Soittimia on monenlaisia, asiakkaita on monenlaisia. Kaikenlaisia tilanteita tulee eteen. No tällähän alallahan on pitkät perinteet ja just se korvan hiominen ja että kaikki tehdään niin kuin sillä omalla korvalla ja käsin, eikä ole oikeastaan semmoisia niin kuin apuvälineitä. Että tämä varmasti säilyy kyllä käsityöammattina ihan loppuun asti. Piano on tosi kansainvälinen soitin, että meillä muun muassa tämän yrityksen kautta löytyy töitä Tanskasta tai muualta Euroopasta myös. Ja tämän ammatin kautta on mahdollista käydä myös Euroopan ulkopuolella tehtailla kouluttautumassa lisää tai vaikka töissä. Tämä täydennyskoulutus auttaa syventämään todella paljon sun osaamista tällä alalla. Se myös tarjoaa mahdollisuuden verkostoitua sun kollegoiden kanssa ja myöskin sä saat selville uusimpia asioita, mitä sillä hetkellä tällä alalla on juurikin tullut ulos. Tässä opiskelussa on ollut parasta se, että tämä on ollut tosi joustavaa. Ja sitten täällä on ihan älyttömän hyvä ilmapiiri, opiskelukaverit on rentoja. Sitten tämä opetus täällä on tosi henkilökohtaista ja mä oon pystynyt edistymään just täysin paineettomasti sillä tahdilla, mikä mulle parhaiten sopii. No, tämä työ on tosi palkitsevaa siinä mielessä, että mä saan hoitaa hienoja soittimia hienoille artisteille kuntoon ja pitää heidät tyytyväisinä.